6, kun tänäänkin radion mä avasin, ne siellä leukaa painoi jo. Anni H. ja Perälä sekä itse isäntä herra Jarse Paatero. Ehti nytten töihinkään, kun jäin ihmettelemään hovimuusikon biisiä Cheekistä. Oli pakko kuunnella 4 tunnin ohjelma, mä jäin koukkuun jo ekasta spiikistä. Mielenvikainen, vähän likainen, mut ei pikainen, se on aamulypsy. Aamulypsy, wow. Mielenvikainen, vähän pikainen, mut ei likainen, se on aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6, aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6. Lypsyssä ei säästellä, etteri voi päästellä sen mitä muut ei uskalla. Juha kertoo masseistaan ja jo jättikasseistaan, joita kantaa tuskallaan. Perälä on bongannut, paistin taas ja bongannut, Annille raportoi tytöistä nuorista. Show rauhoittuu kun Maltalta saadaan pullopostia, siitä kiitellä voi pappa vuorista. Vähän likainen, mielenvikainen, mutta ei pikainen, se on aamulypsy. Aamulypsy, wow. Vähän likainen, mielenvikainen, mutta ei pikainen, aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6, aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6. Tosikot voi kypsyä, kuunnellessaan lypsyä, ei Anni hillitse studion sonneja. Vaan jos aamu kiristää, ohjelma taas piristää, yhtä hyvin kuin ES-jonneja. Vähän likainen, mielenvikainen, mutta ei pikainen, se on aamulypsy. Aamulypsy. Vähän pikainen, mielenvikainen, mutta ei likainen, se on aamulypsy. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6. Joka aamu kello 6, kello 6, kello 6. Aamulypsy. Thanks. Lypsyjengi.